Tervehdys! Löin alkuviikosta vetoa, että sisäministeri Maria Ohisalo peruu torstaille kaavaillun tiedotustilaisuuden rahapelien tulevaisuudesta ja voitin. En kyllä vetoa lyödessäni ollenkaan ajatellut sitä, että esitys vedetään pois valtioneuvoston listalta, vaan pikemminkin sitä, että vihreiden puheenjohtajalla saattaa torstaina iltapäivällä olla muutakin tekemistä. Kuten olikin, kun hallituksen budjettiriihi venyi vuorokaudella. Mutta oliko tämä kriisi? Siitä kai voidaan olla yhtä mieltä, että puoluekokouksen alla vihreät vaalitappion jälkeen tarvitsivat jonkun näyttävän liikkeen tästä budjettiriihestä. Ja toivoa sopii, että ainakin ilmasto voitti. Mutta mihin katosi keskustan vielä hetki sitten niin valtava huoli työllisyyden rakennemuutoksista? Nyt kävi niin, että kaikki saivat esittää voittaneensa jotakin, keskustakin ainakin torjuntavoittoa. Tanska poistaa tänään kaikki koronarajoitukset ja Ruotsikin seuraa ainakin osittain perässä kuun lopussa. Nyt kun Suomi on rokotustahdissa noin 4 viikkoa Tanskan perässä, niin kyllä se kuulkaa, kannattaa pikkuhiljaa alkaa valmistautua siihen, että Suomessakin näin tulee käymään, eli koronarajoitukset puretaan. Siitäkin huolimatta, että yllättävän suuri osa kansasta näyttää olevan sitä mieltä, että pommisuojassa pysytellään vielä pitkään sen jälkeenkin, kun sota on jo ohitse. Kannattaa siis totutella, vaikka siellä etätöissä olisi kuinka mukavaa siihen, että joutuu tässä joku päivä kenties käymään työpaikalla tai jopa työmatkalla. Elämme mielenkiintoisia aikoja siinä mielessä. Etätöistä tuli mieleen, että lähikaupan kassajonossa törmäsin lööppiin, jonka mukaan pääministeri Sanna Marin on viipynyt baarissa peräti valomerkkiin asti. Tuli mieleen, että mahdetaankohan siellä toimituksissa nykyään tietää, että valomerkki tulee ainakin Helsingissä kello 22, joten ei se nyt pääministerillekään kovin kummoinen saavutus ole, että jaksaa siihen asti valvoa. Yleinen elämänkokemus tietysti kertoo, että toimituksissa on ainakin ennen tiedetty melko tarkoin valomerkkien aika, joten tämä kai ehkä kertoo sitten siitä, että etätöissä on riskinsä. Lapsena ja vielä nuorenakin koin, että usein kysyttiin, että missä olit silloin, kun Kennedy ammuttiin. No, siihen ei ollut paljon sanomista, mutta sitten myöhemmin tuli kyllä se kysymys vähän meille kaikillekin, että missä olit silloin, kun Manhattanilla tornit kaatuivat. Huomenna on se päivä, eli 20 vuotta. Siitäkin aika rientää, mutta pysykää turvassa.